Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Tällä videolla lähdetään jälleen kerran avaamaan Mysteeri Funko Pop-boksi, mikä on tullut Funko Nordicilta. Samankokoinen boksi kuin aina ennenkin ollut. Veikkaisin, että täällä on varmaan se perus 4 poppi ehkä. Mutta ennen kuin hyökätään ton boksin kimppuun, niin mulla on tässä alkupalaksi muutama Funko, mitä on tullut nyt mun kokoelmaan lisää. Ja muuten älkää välittäkö näistä joulukoristeista. Tää ei ole mikään jouluvideo, mutta ne nyt on tossa, koska mä oon kuvaillut jo mun joulukalenterijaksoja, joten mä en jaksa koko ajan ottaa noit pois ja takaisin, niin ne saa nyt olla tossa taustalla. Ei oo siis mikään jouluvideo, ei hätää. Halloweenkin on vasta tulossa, mutta kun pitää kuvata ajoissa. Mutta tosiaan, lähdetään katsoa tästä näitä alkupalafunkoja. Vaikka just äsken sanoin, että tämä ei ole jouluvideo, niin ensimmäisenä täällä on joulufunko. Nimittäin tämän vuoden uusi Holiday Grootti. Ja tämä on erittäin tyylikäs. Siellä on Grootti, joka nojailee tommoseen isoon pakettiin. Tähän settiin kuuluu Star-Lordi, Drax ja Mantis ja sitten on tää Grootti. Mun mielestä tähän ei ole ainakaan vielä mitään eksklusiiveja, voi olla, että ehkä jossain vaiheessa tulee. Totta kai Grootti piti nappaa. Sitten nämä loput onkin Pokemon-funkoja. Ensimmäisenä täällä olisi Vulpix-funko. Tää on itse asiassa mun mielestä aika vanha funko, oiskohan vuoden tai pari, ainakin silloin ensimmäisen kerran tullut, mutta nyt tuli taas restockia tätä, niin piti nappaa. Ja seuraavana erittäin tyylikäs Cubone. Ja tää voitais nappaa ulos boksista, koska mä haluan nähdä tän niinku nyt saman tien. Tää on niin söpön näköinen. Wow. Kattokaa tätä. Niin hienot yksityiskohat. Oi että. Hieno kallopäähine tai maski tai miksi tätä nyt sanoiskaan. Sit siellä on toi luu kädessä. Siis tää on todella söpö funko. Seuraavana täältä sitten löytyy Eevee. Erittäin tyylikäs tääkin. Mun mielestä tääkin on ehkä vähän vanhempi funko jo. Ohjassa lukee 22, eli tää on tämän vuoden restocki, mutta mun mielestä tääkin on tullut vuosi tai pari sitten ensimmäisen kerran. Ja sitten täällä olisi Eevelle parit Eevee-lutionit. Löytyy Vaporeon sekä Flareon. Jolteonihan multa jo löytyy kokoelmasta, koska se tuli Funko Nordicin boksista, olisiko ollut viime tai sitä edellisestä. Joten nyt mulla on kaikki nämä niinku ensimmäiset EV-lutionit. Flareon, Vaporeon ja hyllyssä Jolteon. Ja nyt vielä toi EV, eli nyt rupeaa niinku olemaan jo Pokemon-funkoja. Ja muuten kaikkiin näistä Pokemon-funkoista sekä itse asiassa tota Grootiikin löytyy tällä hetkellä Minipopsen toissilta. Jos joku haluaa ostaa itselleen samanlaisia Pokemon-funkoja, niin käykää sieltä kurkkaamassa. Ja sitten lähdetään tän Mysteeri-boksin kimppuun ja katsotaan mitä täällä on tällä kertaa. Voitais tehdä taas samanlailla. Mä avaan tän ja laitan tähän sivuun. Ja otan täältä sille yksitelle ilman, että mä itekään vielä näen. Niin pysyy mullekin mysteerinä. Otetaan vähän poispäin. 1, 2, 3, 4. Ja kuplamuovia. Elikkä otetaan täältä ensimmäinen. Ja se on... Okei, Turtles Funko Michelangelo. Mulla itse asiassa on tää jo, elikkä arvontapinoon lähtee tämä. Ja seuraavaa, joka on... mikäs tää on? Minnie Mouse on the People Mover. Elikkä tästähän joo, täällä takana näkyykin tää setti, elikkä nää on tämmöisissä kärryissä, mitkä saa niinku yhdistetty. Tää oli joku 50-vuotis juhlasetti silloin, kun tuli näitä funkoja. Ihan tyylikäs, ei ole ehkä mun kokoelman tyylinen, niin katsotaan mitä keksitään tälle. Sitten täällä on vielä parit ja katsotaan tosta. Kolmas funko on... Mewtwo funko! Oi että! Mullahan oli tää, mutta jossain arvonnassa mä silloin laitoin tän eteenpäin. Ja mun on ollut tarkoitus ostaa tää takaisin mun kokoelmaan. Ja nyt mä sain sen täältä boksista. Kiitos Funko Nordic, tää oli erittäin kiva. Ja sitten viimeinen funko on... Mitä? Pikachu! Ja tää ei oo mikä tahansa Pikachu-funko, vaan tää on tällainen vihainen Pikachu tai Grumpy Pikachu nimellä taitaa olla tää. Mulla ei oo myöskään tätä, elikkä siis tää oli nyt ihan täydellinen boksi. 2 Pokemon-funkoa lisää vielä näiden, mitä tässä oli, 5 funkoa mitä tuli. Plus noin, mitä mulla on tuolla hyllyssä, siis mulla ei kohta enää mahu nää Pokemon-funkot edes hyllyy. Boksi on tyhjä, eli 4 poppia ja erittäin hyvät popit. Tää oli kyllä nyt Funko Nordicilta siis todella hyvä boksi. Pari Pokemon-funkoa, mitä mulla ei ollut, eli hyvä tuuri kävi näidenkin kanssa, saan ne tonne omaan kokoelmaan. Ja sitten pari kappaletta poppeja, katsotaan mitä näille keksitään. Ainakin tää Turtles tulee johonkin arvontaa tästä Minnistä, mä en vielä tiedä, katsotaan mitä tehdään. Siis kattokaa tätä tän päivän funkosaalista. Aivan järkyttävä määrä. Tämä on varmaan isoin määrä niin kuin pitkään aikaan, mitä on tullut mun kokoelmaa.
kakkoja. Sinne meni Kubone. Lasketaan sinä varovasti nyt alas ennen kuin lentää noin muutkin. Iso kiitos, että katsoitte videon. Jos joku tosiaan haluaa ostaa jotain näitä Pokemon Funkoja, niin minipopsentois.com. Ja muuten meillä on myöskin myynnissä Mewtwoitä sekä Pikachua. Niitä tuli just äskettäin niin kuin näitä kaikkia muitakin Pokemon Funkoja, niin käykää sieltä kurkkaamassa. Ja muuten tähän loppuun vielä. Näitä mun tekemiä custom boostereita on nyt myynnissä minipopsentoisilla, eli kannattaa käydä nappaamassa sieltä. Jos haluatte herkkuvetoja, nimittäin näissä on aikamoista herkkuu sisällä, on kultaista korttia, full art traineria, V-makseja, V-kortteja, on myöskin normihooloja, eli joka boosterissa ei aina ole mitään isoa herkkuu, mutta näissä on joka toisessa V-kortti tai parempi. Meinaten siis sitä, että esimerkiksi jos on 10 boosteria, niin 5 niistä on V-kortti tai parempi. Ei siis tarkoita sitä, että jos sä nyt tilaat sieltä 2 boosteria, niin saat varmasti V-kortin tai paremman, mutta siihen on todella hyvä chanssi, koska tosiaan puolet näistä boostereista, mitä on tehty, sisältää V-kortin tai paremman. Joten näissä on todella hyvä chanssi saada jotain hyvää, eli suosittelen ehdottomasti nappaamaan tollasen. Tuolla on joko englanninkielisiä tai japaninkielisiä noi vedot, ja tuolla on siis oikeasti todella hienoja kortteja. Muistakaa jättää tykkäys videolle, kanava tilaukseen, ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Ei muuta kuin moi! Thank you.